tervetuloa mun ekan videon. Mun nimi on Jontuts. Aloitetaan ja aloitetaan CS-video. Älkää välittäkö sitten, mulla on vähän huono kone. Se ei mua haittaa niin paljon. Ja älkää välittäkö myös, että mä oon vähän huono pelaamaan. Aloitin pitkästä aikaa taas pelaa, että... Mutta siis aloitan tänne tekee niinku Counter-Strike eli CS niinku videoita ja niin välillä kaverit mukaan välillä yksi. Tää se menee mulla nyt näin. No joo. No tää kone vähän lakaa, mutta... Sori siitä. Tästä tulee ehkä joku parin minuutin mittainen video. Mä en ikinä mene niinku heti pelaa niinku kunnolla. Mä menen eka vähän lämmittelen. Mä menen lämmittelen kohta vasta. Mutta niin. Ja kertokaa haluatteko facecami, koska ihan kiva on ostaa facecami. Että niin. Kyllä mä ostaisin facecamia, jos olisi rahaa. Mutta mä ostan sitten ainakin, jos te haluatte. Riippuu siitä, nouseeko kanava. No ei nyt niin paljon tarvitse nousta, mutta jos olisi edes joku 100 sen katselun. Missä ne lähti? Sori, silloin kun mä pelaan, niin mä en oikein paljon puhu, mutta se ei varmaan niin paljon haittanut. Kyllä mä sit puhun, kun on niinku ihmisiä pelaamassa. Mutta mä oon ihan 2 HP. Pitäis varmaan haittaa, kun nää botit hoitaa tän. Tän pelit. Joo. Treidasin jossa vähän skinneitä. Mä muistaakseni treidasin. Joo, ainakin tämän mä sain joskus tosta keissistä. Joo, tämmönen perus stätkä. Vissi, tämmönen. Ei no, laitetaan pommi sitten. Mulla kello on aika paljon, kun mä aloitan tän videon tekemisen, mutta no. Se ei varmaan jengi ottaa. Ehkä. Tämmönenkin on. Ja sit lähdetään juokseen. Se et sit ihan aurinkoon.
Nyt vois muuttaa täältä. I see him. Let's kill them. Ei Billy, I need help here. Oh my God, I need help here. Tästä tulee ehkä semmonen... Ehkä 10 minuutin. Ja puoliväliin laittaa täällä viestiä, kun mä sen kanssa pelaan, mut sen kanssa video, koska se ei ehkä haluttu pelaa. Tai siis tullut video. Niin en mä ehkä sitten sen kanssa. Mut joo, tää eka video on niinku botti. 67 HP, 6-7, okei. Joo, sori jos mä oon vähän hiljaa. Kun vanhemmat nukkuu, niin sen takia oon vähän hiljaa. Tajuu heti kun on 10 minuuttia mennyt, niin tulee lopetus. Ota syyt. Sitä teet joku tulee tuolta. Kaveri tuli siihen sitten. Toinen kaveri. Noutaja tulee. Mä jees. Mitä? No mä en. Mä en haken. Muuten ovikka nyt nopea käyttöön. Nopea ovikka käy. Näin sitten laavikalla, että jos ottaa jo silleen tottuu laavikalla, niin en. I'll stay here. Jos joku saattaa tulla sieltä. Activating the bomb. Tää vielä, niin sitten lopetetaan ja... Check in. Clear. Vittu! Selästä tuli. Nää kaikki. Ois. Nää yksi pelaaja, missä se on? Se tulee sieltä. Otas. Joo. No ei tullut ihan 10 minuutin video, mutta ehkä seuraavassa videossa voisi jo tehdä jotain muuta. Eli vaikka näyttää jotain perusjuttuja. Tai pelaa kavereitten kanssa. Ei sitä vietiin. Että niin. Tää video taitaa olla tässä. Nähdään seuraavassa videossa. Sua morjes.